tänään kokeillaan, olisiko meikäläisestä hengen pelastajaksi. Ja ne, jotka on tätä kanavaa ollenkaan seurannut, niin tietää, että vesi ei todellakaan ole se mun elementti. Joten tänään olisi vuorossa 10 eri testiä, fyysistä testiä vedessä, ja katsotaan miten käy. Kyseessä on siis kansainvälisen hengenpelastajakurssin testit, ja mitäs meillä on tänään luvassa? No, meillä on tänään luvassa sukeltamista, räpylien kanssa uimista sekä myös irrottautumisia, jossa kouluttaja käy sinun kimppuun ja pitää taistella siitä sitten. Kuulostaa mukavalta. Eli meidän ensimmäinen testi on vaatteet päällä uintia 300 metriä. Nämä kerää vettä, nämä kerää vähän vastusta, jolloin siitä uimisesta se uiminen muuttuu ihan erilaiseksi. Tässä mallissa sulla on vielä huppu, se entisestä vielä hidastaa. No ihan sitä varten otin. Joo. Otetaan kaikki ilo irti. Haluatko sä lämmitellä olkapäitä ennen? Kyykyt, en mä tiedä jotain. Mä luulen, että ne lämpee tässä, kun okay. Tästä tulee mielenkiintoista. Mikä oli aikaraja? 8 minuuttia. Tässä olisi tekemistä ihan ilman vaatteitakin ja lasit päässä. Katsotaan pummaksi saman tien. Okei. Niin valmis kuin tässä voi olla. Tai ihan varmasti hirveimmät 8 minuuttia vedessä koskaan. No niinku, nää vaatteet on ihan sairaan kuumat ensinnäkin. Ahdistaa ihan sikan. Ja sit niinku kun nää nousee tonne kurkkuun ja kiristää silleen, että tuntuu siltä hyvittoa. Tää on siinä varmaan syynsä miksi me testataan. Ei se mukavaa. Mut en pummannu ensimmäiseen lajiin. Missä vaiheessa testiin tuntui siltä, että hapot rupes kasvaa niinku epämiellyttäväksi? No melkein niinku ekan 50 jälkeen alkoi niinku tuntua siltä. Et vedessä kun tulee tämmösiä epämiellyttäviä elementtejä useampi siihen mukaan, niinku se vesi itsessään ei ole mitenkään tuttu ja turvallinen elementti, niin sit se tämmönen tekee sit vielä vaikeampaa, niin siinä meinaa helposti mennä silleen paniikkiin, ja sit kun miettii, kuin pitkään sitä on vielä jäljellä, kun se on kuitenkin yllättävän pitkä matka toi 300 metriäkin mennä silleen, jos se ei ole kovin hyvä uimari. Tämä läpi meni. Läpi meni. Super. Yes. Eli mikäs meillä olisi seuraavana? Meillä on 25 metrin etsintäsukellus. Eli 10 esinettä 25 metrin matkalta. 25 metriä kokonaismatkana vai onko niitä renkaita tämän koko 25 metrin matkalta? Joo, renkaita on koko 25 metrin matkalta. Eli käytännössä sukellusmatka on pitempi kuin 25. Okei. Okay. Se kun sä et näe niitä, niin siinä tulee aika äkkiä semmoinen vähän niin kuin paniikinomainen fiilis. Että on silleen, että no ei tämä ole mitenkään mahdollista, jos et sä heti tiedä mihin päin sä oot menossa. Joo. Thank you.
Ei. Joo, se tuntuu kyllä aivan mahdottomalta. No niinku mä en yhtäkään näistä nähnyt, niin tuntuu, että se meni niinku hakemiseksi jokainen niistä. Varsinkin kun lähti, tästä menee tohon niinku syvemmälle, ja mä luulen, että se on niinku aika paljon pään sisästä. Kyllä. Että se, että kun tavallaan happi alkaa loppua, mutta sä oot syvällä, niin sä tiedät, että sä et oo myöskään niin nopeasti heti pinnassa, niin siinä jotenkin alkaa vaan miettiä sitä, että niin koska se happi loppuu, vai kyllähän se riittäisi, kun vaan antaisi mennä. Ja vaikka tuntuu, että ei happi mennä loppua ja näin, niin joo, se vaan, että anna mennä, elää pysähy. Ja voi sanoa, aivot on semmoinen jännä, että ne käskee, että lopeta, että kumminkaan pysty ja ei happi riitä, niin pitää vaan niin semmoinen napsauttaa ne aivot hetkeksi pois ja vaan sisulla eteenpäin. Eli just se, että niin kuin jos vesi on silleen tuttu elementti, niin just nimenomaan se on ehkä helpompi hallita myös. Kyllä. sitä niin kuin henkistä puolta. Että tavallaan se on vähän sama kuin monessa muussa niin kuin urheilulajissa, kun mennään todella koville happoille, että se että sen sijaan, että sä hidastaisit, että sä pystyt puskemaan pidemmälle, niin tässä on vaan vähän eri tavalla, että se, että sä just kestät sitä hiilidioksidia ja uskallat olla siellä. Kyllä, niin, kyllä. Niin, Eli uininvalvojan testiuinti. Lähtee tuolta syvästä päästä. Pelastushyppy, eli hyppäät niin, että pää jää pintaan. Pelastusunna tänne, eli katse koko ajan pinnassa eteenpäin. Kosketa seinää, sen jälkeen 10 metrin pituussukellus ja siinä kokonaan on pinnan alla. Laitetaan tuolla renkaat jo merkkinä siinä kympissä, mitä voit tulla ylös. Loppu oma valintaista tonne, eli ihan mitä haluat. Kosketa seinää, sen jälkeen 3 syvyyssukellusta, eli haet ensin 2 rengasta, 1 kerrallaan, näytä rengas täällä päällä, ja se kolmannella haet nuken. Hyvä, ja sitten toinen rengas. Hyvä, ja nukke. Hyvä, hyvin menee. Anna mennä. Ja nukke hallitusti pintaan. Sitten voit kohtaa nuken ottaa tuolta uhrin kuljetukseen ja uhrin kuljetusta tänne ja takaisin. Hyvä loppuasti. Kolme, 3:38. No niin. Jos olisi uininvalvojakurssista kyse, niin silloin tämä testi menisi läpi. Joo. Eli siinä on 3:40 aikaraja. Tuossa, missä saat kirittyä tässä, niin just noin syvyyssukelluksiin lähtö. Eli varmasti just tuntuu, että ilma menää loppua ja ihan kautta, mutta se ei tasaannut se hengitys tässä testi aikana. Siinä huomasi se, että siinä tavallaan tuli se, että turhaa jäi venaa liikaa. Se oli enemmän niin kuin mentaalinen, että siinä haluaa ottaa enemmän, mutta sitten se huomaa, että ei se ole yhtään se helpompi mennä sinne, että se pitäisi vaan niin kuin saman tien lähteä. Ja mikä oli uivalvojan testiunnin niin vaikein osuus sun mielestä? No siis vaikein ehkä, no toi 10 metriä sukellus, niin se vähän yllätti siitä, kun sä eka ui tonne päätyy, niin se, että kun saman tien lähtee sukeltaa, niin se, että kuinka nopeasti tuli se fiilis, että pitää päästä pintaan, kun ajattelin, että 10 metriä on helppo. Se menee ihan miten vaan, vaikka olisi vähän niin kuin hengästynytkin. Mutta sitten kun tästäkin pitää sukeltaa, niin sekin hapoilla. Toikin vaikka se ei ole kovin syvä, kuitenkaan 4 metriä, mutta on se sen verran, että sitten kun hapoilla sitä sukeltaa, niin sekin vaan tuntuu pahalta, eihän se niin kuin pitkä ole. Mutta monilla on vaikeuksia syvyyssukelluksen kanssa. Totta kai hengästyneenä pituussukellus tuntuu todella pahalta, niin kuin sanoit, että palleja rupeaa nykiä ja aivot sanoit, että hei, nyt täytyy saada happea. Mutta monet tekee syvyyssukelluksia, tai monet voisi tehdä syvyyssukelluksia paljon paremmin. Eli esimerkiksi sellaisella niin kuin ankkataitolla, eli olla pienessä liikkeessä ja sitten tavoitetaan yläkroppa 90 asteen kulmaan, nostetaan jalat pinnan yläpuolelle ja sitten painotaan tavallaan veden alle. Toinen on jalat edelle, mutta ennen kuin mennään jalat edelle, niin pitäisi tehdä pieni potku
rintauintipotku, vähän käsillä nostaa yläkroppaa vedenpinnan päälle ja sitten tikkuna alas. Joo. Sulle ei ole sen kanssa ongelmaa, koska sä oot aika painava. Niin, se menee aika automaattisesti. Kaikissa näissä vesihommissa mennään aina kuin kivi pohjaa, vaikka ei oiskaan sukeltamisesta kyse. Joskus on edu. Ja mun mielestä en nähnyt, että hyvin meni tosiaan nuo. Se aika vaan siitä. Eli seuraava testi kyseessä, heittovälineen heittäminen. Kyseessä on nyt kova pelastusrengas, löytyy laitureilta, uimarannoilta, laivoilta. Tässä kovassa renkaassa, niin täällä on tämmöinen heittolinasetti, mikä irtoaa tämmöinen, tai sitten irtoaa tämmöinen kotelo, ja se kotelo menee siihen ei-heittokäteen. Ja luonnollisesti siihen heittokäteen, niin joko renkaan rungosta kiinni tai vaijarista. Selkeä. Onko tässä joku raja, kuinka lähellä se pitää mennä, jotta se on hyväksytysti läpi? Joo. Alue on 2×2. Joo. Eli sen sisään. Jos heitto menee vihko, niin sitten hinaa tällä, kun tämä jää sinne ei-heittokäteen, ja tässä on tämä heittolina, niin sitten hinaa vaan mahdollisimman nopeasti renkaan itselleen, ja sitten yrittää heittää uudestaan. Okay, sitten vaan vedät narua. Uhri oli tajuttomana. Toivottavasti ei. Jees, mahtavaa. Okay. Helppo testi. Se oli hyvä. Todennäköisesti helpoin testi. Joo. Mutta 12 metriä se on aika loppujen lopuksi aika pitkä matka, että kaikki ei pysty heittämään. Nyt kova rengas pystyy heittämään pitkälle, koska se on painava. Pehmeä rengas, mistä Minni just mainitsi, yleensä uima-alle, sitten maa-uimalla, jos kylpylöissä löytyy, niin se on niin kevyt, niin sitä on vaikea jopa heittää niin pitkälle. Joo. Tämä on tämmöinen kestävyystesti. Tämä on semmoinen aika, yksi ehkä kovimmista testeistä myös. No niin, ei muuta kuin lähdetään koittaa. Kannustuspuhe. Tässä jo valmiiksi on niin kuin, huomaa, että on vähän niin kuin hapot koko ajan päällä, että on vähän semmoinen olo, että jotain on jo tehty. Jos niin kuin ui ihan täysiä ton ensimmäisen 100 metriä pelastusuintiin, niin sä oot niin läkähtänyt, että sit testin lopussa, kun pitää vielä sukeltaa ja pysyä veden alla, niin se voi tuntua tosi epämiellyttävältä. Niin. No, mutta mä nyt menen hapoille ihan sama, miten mä uin, niin 100 metrin jälkeen hapot on vaikka kuinka yrittää himmailla. Miten teillä täällä kurssilla, onko kaikki aina jonkunnäköisellä uintitaustalla, ketkä tulee vai? Sanotaan, olisiko puolet ja puolet. Että on myös sellaisia, jotka on, niin kuin, ei välttämättä ole mikään kilpauintitausta, mutta on, voi olla sitten jotain, niin kuin vaikka järvipelastustaustaa tai jotain muuta niin kuin, on vedessä ollut, mutta ei ole välttämättä ihan kilpauimari. Joo. Ja tietty muista lajeista tulee kanssa vesipalloilijoita ja noita. Kunhan vesi on tuttu elementti, niin sitten nämä muuttuu heti niin kuin helpommiksi nämä testit ja niistä ei tarvitse niin paljon stressata sitten. Kyllä, ja kyllä se tekniikka pitää olla siellä jonkinlainen. Et jos ei ole ollenkaan uintitekniikkaa, niin kyllä todella vaikeaksi menee näiden testien tekeminen. Niin kuin tässä tänään nähdään, että jos tekniikka puuttuu, niin kyllä tämä vaikeaa on. Eli lähtee pelastushypyllä täältä syvästä päästä. 100 metriä pelastusuintia, eli pää pitää olla koko ajan pinnalla. Ja siihen on 3 minuuttia aika. Ja jos uit sen vaikka 2:30, niin saat 30 sekkaa siis huilata sen jälkeen. Toista on nyt 45 sekkaa huilia ja sitten lähtee 50 metrin pelastusselkä. Eli kun 3 minsaa on täynnä, lähtee heti 50 metriä pelastusselkää ja siihen on 1:30 aikaa. Ja jos taas uut nopeampaa, niin se loppuaika on taas suuri. Hyvä, kiristä vähän tahtia. Aikaraja täytty. Käytännössä 10 metrin kohdalla oli, mutta sä lähdit liian aikaisin siihen pelastusselkään. Siinä olisi ollut mahdollista vielä huilata pikkuhetki. Joo. Niin aivan, että se... Niin, jos haluat vielä kokeilla, niin tuu hetkeksi ylös. Ja jos olisi tuossa pelastusselkä täyttynyt, niin mene sinne päätyyn ja 30 sekkaa vielä huilia. Ja mä sanon, niin kokeile vielä sitä sukellusta kuitenkin tuohon. Niin saat kokonaisfiiliksiä, että miltä se tuntuu. Mä luulin, että se...
jos lähtee aikaisemmin, niin saat enemmän aikaa siihen. Joo, ei silloin, se on vaan 1.30 edelleen. Niin, se on 1.30 edelleen. Joo. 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 3, 2, 1. Anna mennä. Vitsi, se on kyllä pitkä aika, 20 sekkaa toi. Sitä jotenkin miettii, että ei se 20 sekkaa, ettei se ikin voi olla kova aika pidättää hengitystä. Mutta tossa kun sulla on hapot kropassa ja sä hyppäät sinne, sä huomaat saman tien, kun sä oot pinnan alla. Ei hittoa, että nyt niinku haluaa vaan tulla takas. Tossa sentään se on helpompi, kun sä tiedät, että se on niinku vaan 20 sekkaa. Että on mikä on, niin ei siinä ajassa niinku käy mitään. Että tavallaan se jotenkin on niinku helpompi olla, että vaikka tuntuu vähän pahalta, niin sitä pahaa oloa ei myöskään tarvitse kauhean kauaa kestää, koska sä todennäköisesti oot ollut ja sen ainakin 10 sekuntia siinä vaiheessa, kun tulee se olo, että nyt olisi kiva päästä pintaan. Niin. Suurin piirtein siinä 10 sekunnin kohdalla näki ilmeistä jo, että okei, nyt tuntuu niinku pahalta, että niinku, et silmissä näkyy se, että nyt pitää hetken päästä jypästä. No. Joo, että jos siellä oikeasti olisi jotain pitänyt etsiä, niin en tiedä, olisiko löytynyt. Et se, että kun se ottaa vielä, jos on oikea tilanne, niin se, että pitäisi oikeasti olla niinku toimintakykyinen etsimään siellä veden alla, niin se vaatii kyllä aika hyvän kondiksen ja just sen niinku pääkopan, että siitä ei välitä siitä, että vaikka tuntuu vähän pahalta siellä veden alla. Pohkeet toi jo krampissa. Eli seuraavana on 100 metriä kuljettaen uhria räpylöiden kanssa. Ja 3 otetta. Eli 100 metrin matkalla vaihda 3 kertaa otetta. Mitkä tuntemukset? No siis räpylät. Jee, saa tosi paljon. Ei se ehkä vaikeimmasta päästä. Varmaan just sen takia, että räpylät vähän jeesaa. Niin kuin tässä, niin myös siinä testiuunissa, niin se liike auttaa. Eli heti kun pysähtyy, niin silloin se uhri rupeaa vajomaan. Niin silloin se kuljettaminen on ihan superraskasta. Hetkeksi irtos ote uhrista. Eli ei menisi testi läpi, mutta tosi hyvää tekemistä. Ja olisi helppo, varmasti menisi uudestaan, mutta... Joo. Mutta tosiaan se on semmoinen todella tärkeä asia, mitä korostetaan, että, joo, että uhri ei ole koskaan siellä yksin. Eli pelastushyppy, sen jälkeen 50 metriä pelastusuintia, sitten nuken sukellus tuolta pohjasta. Tässä on vähintään 2 metriä, mutta tässähän se on 4 metrin syvyydessä ja nuken kuljetusta 50 metriä. Sen jälkeen henkilön nostaminen vedestä ylös ja 3 minuutin elvytys. Onko sä harjoitellut elvyttämistä? En ole. Herätellään. Vähän voidaan poskelle taputtaa, ei herää, tarkistaa hengittääkö. Eli päätä taakse kääntämällä poskea siihen, tuntuuko ilmavirta, ei tunnu. Varmistetaan, että apua on hälytetty. Aloitetaan, kun vedestä nostetaan, niin aloitetaan 5 alkupuhalluksella. Rauhallisia, noin sekunnin mittaisia puhalluksia. Uutta ilmaa voi aina ottaa sivulta, niin rintakeha laskee siitä. Ja 5 puhalluksen jälkeen 30 painallusta. Tosiaan tämä on, kun on vedestä nostettu, niin siksi aloitetaan 30. Aina yleisestikin sanoit, että kun vedestä nostetaan, niin oli 30. Onko se aina sama vai onko se jotenkin eri nyt, kun vedestä nostetaan? Joo, on eri. Eli lapsella ja hukkuneella elvytys aloittaa aina 5 alkupuhalluksella. Joo. Syynä se, että elottomuuden syy on luultavimmin tukos hengitysteissä. Ja sen takia on mennyt elottomaksi. Mutta jos aikuinen tuupertuu kuivalle maalle, niin aloitellaan aina 30 painalluksella, koska epäillään, että on sydänperäinen syy siinä elottomuuden takana.
tuossa oikeastaan se ton nuken kuljettaminen oli se kaikista ehkä niinku raskai osuus, koska se oli vähän silleen epämiellyttävä kuljettaa ja siinä oli niinku, se oli paljon haastavampi kuin sitten ihminen, joka on siinä. Ja sit tota, niin ehkä just se, että tuossa tietenkin, kun siinä on se yksi pätkä vedetään sitä niin kuin pelastusuintiin, niin siinäkin saa jo hapot kroppaan, jonka jälkeen se on sitten paljon haastavampaa se kuljettaminen tietenkin. Tämä onkin sitten tiukka. Minuutti 40 pelastusuintia satane. Ei menisi edes vaparia varmaan meikäläisellä tästä niin kuin tällä hetkellä, mutta... Laitetaan sulle kunnon kirittäjä siihen viereen ja noniin, katsotaan miten hyvä. Yes. Se oli tosiaan. Se oli tuossa 5 metrin kohdalla suunnilleen. 5 metriä maalista. Hitto. Tämä on kyllä hapottava. Ai hitto. Se on niin raskas tyyli uida. Toi, ja sitten kun se on niin lähellä sitä tavallaan niin kuin omaa normi niin kuin kovempaa uintivauhtia. Et. Joo. Sieltä niin jälleen kerran hylsy. Ei kaukana oltu, mutta kuitenkin. Joo. Kyllä. Ja tuossa vähän tekniikkaa paremmaksi, niin joo, se on ihan mahdollista. Joo, se huomaa, että niinku 50 metriä se oli hyvä, jaksaa joo mennä. Kyllä. Et sit se niinku hajoaa aivan täysin, ettei ole niinku mitään liukua siihen. Joo. Ja se on vaan pelkkää niinku kauhamista. Happoa tulee, mutta tuntuu, ettei liiku mihinkään. Se on kova homma. Saakaa olla jo aivan loppu. Huomasitko, että jossain vaiheessa niin, et enää käyttänyt jalkoja ja se tavallaan aiheutti sen, että se liike hidastui? Vai tuntuuko siltä, että jalat oli koko ajan niin kuin maksimitehoilla? Ja... Ei, että siinä, niin kuin, siinä just se, että jalat vetää aivan niin kuin tukkoon, ne on niin hapoilla, jolloin ne jalat ei enää käy, vaan se on semmoista niin kuin satunnaista niin kuin potkimista ja sitten siinä huomaa just se, että niin kuin alkaa vajoamaan ja ei vaan liiku eteenpäin, yrittää kauhoa, mutta mitään ei tapahdu. Se on se tyypillinen virhe kaikessa uinnissa, että niin kuin heti kun yhtään väsyy, niin jalat tippuu alas ja sit se on semmoista kyntämistä. Uhri yleensä, siis hukkuva, miltä hukkuva näyttää? Silloin on yleensä paniikki, se yleensä tekee kaikkensa, että se pysyy pinnan päällä. Eli jos mä lähestyn uhria, niin hän todennäköisesti painaa mut vedelle. Eli mä en halua missään tapauksessa lähteä pelastamaan ihmistä ilman apuvälinettä. Me ollaan niinku kasvotusten hukkuvan ihmisen vieressä. Niinku pahin mahdollinen tilanne. Ei saisi koskaan joutua siihen tilanteeseen. Joo, siinä on vaarana se, että molemmat hukkuu. Jos kumminkin käy niin, että on sellaisessa tilanteessa, että uhri yrittää painaa vedelle, niin pakoreitti on ainoastaan yksi, se on alas. Koska uhri jää pinnalle, koska se ei halua hengittää. Otetaan turvallisuusaspekti tähän mukaan, eli jos sinä tai minä heittäytään veltoksi, tai jos toinen taputtaa jompaa kumpaa tai omaa olkapäätä, niin sitten molemmat lopetetaan ja tullaan pinta. Joo. Testissä, jossa käydään irrottautumisotteet, meillä on 4 eri otetta. Joo. Kouluttaja tulee 2 otteella edestä, 2 takaa. Joo. Ja siinä testattava pitää koko ajan silmiä kiinni. Okei. Okay. Tai siinä vaiheessa, siis kun testit, ote on, niin sit voi avata siinä. Joo, mut okei. Tuolta ylältä, katse alempaa, voi painaa tosta tai näin. Koko ajan uhri hallussa, ite sukella, men selän taakse ja nappaus. Jos ottais halausotteen ristiin, niin täältä ja katse tänne alemman käden suuntaan pyörätetään tai itse sukelletaan alta
ja taas nappausote. Jos ottais sieltä, niin mä lähtisin uimaan. Voin sanoa pian kiinni, nyt mennään. Ei ole mitään hätää. Voi pidä kiinni vaan mennään. Jos ottaisikin samaan käden, silloin meidän pitää päästä ensin irti taas tuolta kyynärpäästä ja lähdetään pyöräyttämään. Käsi voi olla tonne sitten tonne kainalla. Rauhoitu vaan, Fedan, rauhoitu. Hyvä, Markus. Tavallaan tietää ne pari perusperiaatetta, että lähtee alaspäin, niin siinä aika nopeasti pääsee irti. Joo. Kun sä vaan niinku työnnät itses pois. Ja sit se, että ajattelee sitä, että pääsee sinne selän taakse. Että vaikka ei ihan muistaisi, että mikä se tekniikka oli päästä selän taakse, niin että menee vaan selän taakse ja sitten kyllä, niin sit se tulee sieltä aika automaattisesti, että mihin se käsi pitäisi laittaa. Ja, niin kuin se, ja se on itse asiassa siis aika tukeva otte, kun ottaa käden nappaa sinne, niin siinä pystyy kyllä kontrolloimaan, vaikka toinen vähän niin kuin sätkii, niin sillä saa niin kuin yllättävän hyvin. Tuossa vielä just se, että kun oot irrottautunut, niin sit pidä koko ajan, kun sä sukellat sinne taakse tai jos sä pyöräytät uhria, niin koko ajan se uhri siinä hallussa. Että nyt välillä jäi vähän sinne, koska sit se voi ottaa jonkun vielä vaikka vetää jaloista tai mistä vaan yrittää kivuta pintaa. Et sit sulla on koko ajan se kontrolli, kun sä pidät itse siitä uhrista kiinni. Aivan, se ei pääse valitsemaan, että mistä se seuraavaksi tarttuu kiinni. Joo, sen siinä just huomasi tavallaan, että se ehkä unohtui, että oli enemmän vaan se, että nyt irti, ja sitten tajus, että kun se pääsi irti, että ei hitto, että nyt se uhri lähtikin jo menee pohjaan, että niin kuin tavallaan kontrolloisi myös siinä samaan aikaan, kun menee yrittää ottaa itseään irti. Niin. Hukkuva, niin se käyttäytyy aina sillä tavalla, tai ei aina, mutta yleensä hukkuva käyttäytyy niin kuin kaoottisesti, sillä ei ole mitään niin kuin järkevää, että no niin, nyt minä otan oikeasta kädestä. Nyt minä otan vasemmasta, ei, siellä on niin kuin kaos päässä, siellä on paniikki. Joo. Yleensä uhri, joka on hukkuva, niin hän haluaa vaan pinnalle. Ja hän tekee ihan kaikkeensa. Niin kuin hän hukuttaa ihan kenet vaan. Joo. Ja tähän kuuluisi vielä yksi uintitesti, 300 metriä, räpylät jalassa. Ja sitten siihen päälle vielä hypotermia-testi, eli 5 minuuttia kylmäaltaassa. Ja no sitä ollaan tullutkin kokeiltu muutaman kerran. Mä linkkaan tuohon, voitte käydä katsoa ne videot. Ja sitten tietenkin alkuun vielä alkutestit, mikä on myös varmaan hyvä vähän katsomaan, että missä mennään. Että jos ne tuntuu vaikealta, niin voi olla, että täälläkin tulee vaikeeta. Juuri näin. Niin kuin tänään oli vaikeeta. Ei olisi tullut meikäläisestä hengenpelastajaa, mutta kuitenkin paljon tuli uutta opittua. Ja tai jos ettei se vesi aina olekaan, niin pelottava elementti, kun saa itsensä jotenkin sinut sen kanssa. Että enemmän se moni näistä olikin semmoista enemmän pääsisästä, että kun alkaa sitä happoa tulee ja sitten alkaa niinku se paniikki iskemään siellä vedessä, että sitten kun siihen totuttelisi, niin ei se välttämättä olekaan.